Syyskuu. Tuotoiltaan kuukausista heikoin. Markkinoiden mainingit hiljalleen laantuu. Vuoden kierron suunta kohti kylmää ja jäätä. Sijoittajan mieli käy tarkaksi. Varovaisuutta halaa. Käyrät värähtelevät kuin lehdet tuulessa. Eurot ja osakkeet keinuvat vapaassa pudotuksessa. Mutta maltti on valttia, niin sanotaan. Ei syysmyrsky sijoitusta kaataa voi kokonaan. Sillä kun syksy kääntyy, nousee jälleen päivä, talouden rattaat pyörivät uudelleen, uusi kevät häämöttää. Niille, jotka pitivät päänsä kylmänä, syyskuun viima oli vain hetken henkäys, ohimenevä. Tervetuloa taas Traders Clubin pariin. Täällä Jukka ja Tuomas jälleen kerran keskustelee osakemarkkinoista ja siitä, että miten me kaikki voitaisiin tehdä vähän parempia tradeja. Tuossa ihan lämpimikseni yhden runon kirjoittelin alkuun ja sen tuossa teille kerroin. Ei vainetkaan. Se oli siis ChatGPT:n tekemä runo. Pyydettiin sijoitusaiheinen runo, joka alkaa sanoin syyskuu tuotoiltaan heikoin kuukausi. Mun mielestä se oli ihan hyvä runo. Siinä mielessä toi alkaa olla niin kuin ihan käyttökelpoinen vähintäänkin joihinkin tarkoituksiin toi tekoäly. No jos 10 sekunnissa saa tuommoista materiaalia, niin kyllä se niin kuin aika kätevä on kyllä jo monessa tuommoisissa niin kuin sisällön tuottamista tai muissakin askareissa pikkuhiljaa. Että kyllä se tekoäly niin kuin tekee tuloaan sieltä pikkuhiljaa ja varmasti seuraavan vuoden aikana, jos edistysaskeleet on yhtä nopeita kuin tuossa tämän viimeisimmän vuoden aikana, niin tullaan näkemään niin kuin aika upeita juttuja. Syyskuu se on nyt lähtenyt käyntiin ja se on niin kuin kehnoin kuukausi oikeastaan sijoittajille niin kuin yleisesti ottaen, niin onko sulla jotain dataa heittää nyt sitten, että miten se on aikaisemmin syyskausina ja kuukausina mennyt? No näinhän se on, että se on kaikista heikoin kuukausi vuodessa keskimäärin tuolta niin kuin 100 vuoden takaa, kun katsotaan, että ainoa tommonen hyvinkin punertava palkki ja keskimäärin tuotot on yli prosentin pakkasella syyskuussa. Mutta on tosiaankin se keskiarvo, että sitten täytyy muistaa kuitenkin se, että useasti on käynyt myös niin, että syyskuu on ollut positiivisen puolella. Ja nythän meillä on 4 peräkkäistä, hyvinkin negatiivista syyskuuta. Tuossa on listattuna noin 2020 miinus 3,9%, 2021 miinus 4,8%, sitten miinus 9,2% ja viime vuonna miinus 5,4%. Eli meillä on tosi niin kuin negatiiviset tuossa taustalla. Alkaako se vaikuttamaan sijoittajia jo sillä tavalla, että kaikki odottaa sitä, kun nämä viime vuosienkin syyskuukaudet tai syyskuut on ollut niin negatiivisia, että tänä vuonnakin se on pakko olla ja sitten käykin niin, että se ei enää olekaan. Tässä oli yksi ajatus siitä. Sitten toisaalta, jos tutkitaan näitä niin kuin vaalivuosia, niin itse asiassa nämä vaalivuosisyyskuut ei ole ollut negatiivisia keskimäärin, eli ne on ollut pikkasen plussalla. Ja toki nyt kun aletaan pienentämään datan määrää ja otetaan vain joka 4. vuosi, niin tämä havaintoaineisto ei enää ole lainkaan niin laaja. Eli sen takia painottaisin kyllä enemmän tätä melkein 100 vuoden aineistoa, kun otetaan jokainen syyskuu mukaan. Ja kuitenkin ihan mielenkiintoinen data myös se, että vaalivuosina se ei ole kuitenkaan ollut vielä negatiivinen. Että se voi olla, että se on vasta siinä lähempänä vaaleja, se pieni heilunta siinä sitten lokakuun aikana ennen niitä marraskuun alun vaaleja. Että tämä vaan nyt huomiona, että syyskuun ei tarvitse olla pakkasen puolella, vaikka se keskimäärin näin onkin. Yleensä tykkään pelaa näitä niin kuin keskiarvoa, jos se on niin kuin vahvasti jonkun puolella ja sen takia kyllä niin kuin oma positioituminen on varovainen. Sen takia tämä syyskuut on historiallisesti sen verran heikkoja. Eli ei uskalla ainakaan tässä all-time high-lukemien tuntumassa lähteä vahvasti longiksi. Toki jos saadaan jonkinlaista korjausliikkeitä, niin voi miettiä niitä ostopaikkoja, mutta se taas toisaalta ei ole niin kuin vahva näkemys myöskään sen puolesta, että nyt oltaisiin niin kuin lähdössä alaspäin mitenkään vahvasti, eli ei välttämättä uskalla kuitenkaan ottaa shorttia, johtuen siitä, että markkina kuitenkin on suhteellisen vahvan näköinen vielä tällä hetkellä ainakin. Ei näitä markkinakaan tietävän, että painaako nyt härkä vai karhuargumentit enemmän siellä vaakakupissa, koska nyt kun ollaan 2 viikkoa, kun on tehty jaksoa, niin joka kerta ollaan oikeastaan oltu samoilla tasoilla SP500. Veikkaatko, että tästä lähdetään seuraavaksi uusiin ATH-lukemiin vai niin, että lähdetään kokeilemaan ehkä jopa noita edellisiä pohjia?
No tällä hetkellä, jos pitäisi veikata, niin se on ehkä vähän prosentuaalisesti korkeampi se, että mennään tekemään noin uudet ATH kuitenkin. Että tuonne edellisille pohjille on sen verran pitkä matka, että se ei ole ehkä se kaikista todennäköisin vaihtoehto. Että se voi olla, että saadaan jonkunlaista korjausliikkeitä tuohon niin kuin edellisen pohjan ja tämän nykytason väliin ennemminkin, mikä voisi olla sitten korkeamman todennäköisyyden vaihtoehto. Mutta se, mitä mä oon viime viikot puhunut siitä, että tässä niin kuin seuraavat pari kuukautta voi olla jonkunlaista turbulenssia tuolla markkinoilla, niin kyllä toi niin kuin periaatteessa toi SP500 niin on aika vahvan näköinen tällä hetkellä. Noin muut indeksit ei ole ihan niin vahvan näköisiä, että sen takia näissä on taas niin kuin pikkasen ristivetoa näissä indekseissä. Että jos katsoo vaikka Nasdaqin puolelle, niin tosiaankin tämä on aika erinäköinen ja ei ole lainkaan niin vahvan näköinen tämä Nasdaq. Et siinä mielessä ei ole niin kuin ihan täysin selvää, että kumpaan suuntaan nämä indeksit haluaa mennä. Jos miettii ylipäätänsä niin kuin tätä nousumarkkinaa, missä nyt ollaan oltu melkein 2 vuotta, tai ylipäätänsä nousumarkkinoita, niin se on yleensä aika pienen todennäköisyyden veikkaus, jos sanoo, että tämmöisen vahvan korjausliikkeen jälkeen nähdäänkin uutta korjausliikettä heti putkeen. Mutta kuitenkin niin kun pidän sitä sen verran todennäköisenä, että en uskalla ainakaan vahvasti olla tällä hetkellä tuolla longipuolella. Et sen takia, tai sen verran tässä on niin kun riskejä tässä ylipäätänsä markkinassa, tämän kausivaihtelun takia, vaalien takia, myös makron takia. Eli käytännössä me saadaan tämän viikon perjantaina työllisyyslukuja. Se on tärkein makroluku, mikä nyt varmaan saadaan tässä seuraavan viikon aikana. Ja se on semmoinen, joka voi markkinaa selkeästi heilauttaa suuntaan tai toiseen riippuen siitä, minkälainen luku saadaan. Jos sieltä saadaan jälleen erittäin heikkoja työllisyyslukuja, niin se voi olla semmoinen triggeri, että saadaan niin kuin parikin isoa punaista kynttilää putkeen ja sen jälkeen tämä on taas teknisestikin aika erinäköinen tämä markkina. Et sen takia tässä on niin kuin selkeästi normaalia isompia riskejä, kun ollaan tässä ATH-tuntumassa tällä hetkellä kyllä. No jos kerran Nasse näyttää tältä ja SP500 ne olisi vähän vahvempi, niin onko se niin, että nuo isot tekkifirmat on nyt vaan niitä, jotka sitten vetää SP500stakin vähän alaspäin, että onko ne kaikki tavallaan muut käänteiset yhtiöt ikään kuin sitä Magnis Event 7 ulkopuolelta, niin ne, jotka on pitänyt tätä hommaa vielä kasassa? Kyllä, eli SP 493 on käytännössä se, joka on mennyt selkeästi ylöspäin. Tämä on mennyt uusiin vuoden huippuihin ja tuossa heinä-elokuun vaihteessa nähtiin vaan tämä käytännössä 3 päivän nopea sell-offi. Sen jälkeen ollaan tultu aika kovassa kulmakertoimessa ylöspäin ja tämä on käytännössä nyt niin kuin vetänyt SP500 indeksinä ylöspäin, koska tosiaankin ne kaikista suurimmat tekkifirmat, ne megacap-yhtiöt, ne ei ole uusissa huipuissa. Mikään niistä ja saattaa olla niin kuin selkeästikin alempana. Et se, mistä viime viikolla puhuttiin, että mikä on se tärkein ja viimeinen tulosjulkistus näistä isoista yhtiöistä, niin Nvidia, niin siinähän me nähtiin, että tuloshan oli erittäin hyvä ja oikeastaan niin kuin se ohjeistuskin oli erittäin hyvä, mutta kuitenkaan niin kuin se ei riittänyt markkinoille, että niin paljon odotuksia on ladattu kurssiin, PE käytännössä 40 eteenpäin katsovana, 3 biljoonan yhtiölle, niin saatiin pientä korjausliikettä alaspäin. Vaikka tämä ehkä näytä isolta, niin tuossa kuitenkin tultiin niin kuin tuommoinen päälle 10% tuolta alaspäin, ja näköjään tänään pre-marketissa tiistaina kun kuvaillaan, niin ollaan sitten jo noiden viime viikon pohjienkin alapuolella. Ja Nvidia bulleilla, niin valitettavasti tämä laskeva trendilinja näytti olevan nyt liikaa, eli se käänsi kuitenkin tuon hinnan ainakin toistaiseksi alaspäin. Jos tässä nyt jonkunlaista korjausta tulee tuolla markkinalla, niin uskon kyllä, että Nvidia voi jatkaa valumista vielä alaspäin ja lähtee uudestaan ehkä vielä kutittelemaan melkein $100 tasoa täällä. Se tuntuu aina vähän skeptiseltä tämän Nvidian kasvun suhteen ja nämä niin kuin arvostukset, mitä siihen nyt on ladattu. Eli jos on P40 ja sitten periaatteessa se aika paljon hinnoittelee isoa kasvua näinkin isolle firmalle, niin onko se sun mielestä täysin tuulesta temmattua sit vai minkä takia sä jotenkin koet tämän niin riskialttiina tämä Nvidia? Mun mielestä yksi isoimmista riskeistä, mikä liittyy Nvidiaan, on se, että yli 50% Nvidian liikevaihdosta tulee vaan ihan kouralliselta yhtiöltä. Et tässä graafissa nähdään, että 5 yhtiöltä tulee 45% Nvidian liikevaihdosta. Tähän kun lisää vaikka Muskin XAIin ja sitten OpenAIin vielä lisäksi, niin päästään siihen yli 50% Nvidian liikevaihdosta. Ja nyt markkina kuitenkin odottaa, että tämä kasvu tulee jatkumaan käytännössä seuraavat 10 vuotta yli 20% vuositahtia. Ja nämä yhtiöthän, kuten taidettiin puhua tosiaan aikaisemmissa jaksoissa, on kommentoinut, että tällä hetkellä ne yliinvestoi näihin chippeihin. Eli käytännössä siitä vaan voi vetää semmoisen johtopäätöksen, että tämä näinkin kova investointitahti ei tule jatkumaan tulevaisuudessa. Eli mahdollisesti se niin kuin vähenee tai ainakaan se ei kasva niin kovaa. Ja samaan aikaan nämä yhtiöt, moni näistä yhtiöistä
kasvattaa tai kehittää niin kuin omaakin kilpailevaa tuotetta. Eli näillä monella on niin kuin omia spesifeihin tarkoituksiin suunniteltuja siruja, joita ne voi näissä omissa datacentereissään käyttää. Eli mahdollisesti jatkossa niin kuin suurempi osuus niiden niin kuin tarvitsemista chipeistä tulee siitä niin kuin omaan tuotantoon tai omaan käyttöön suunniteltuista chipistä, ja sen takia niin kuin sekin voi olla niin kuin laskeva tekijä siinä NVIDIAn kysynnässä. Et sen takia se näyttää niin kuin kovin haasteelliselta, kun se lähtee ratkomaan niin kuin sitä kautta, että mistä niin kuin noin raju niin kuin liikevaihto ja sen kasvu voi NVIDIalle tulla, koska jonkun se pitää maksaa. Onko sitten toista nostoa pörssistä, positiivista tai negatiivista? No tällä hetkellä varmaan Suomi-sijoittajien huulilla on Kempower, joka tällä hetkellä oikeastaan romahtaa tuolla pörssissä. Ja tästä ei ole vuottakaan, kun oltiin tuolla 54 eurossa ja tänään ollaan ja käyty tuossa alle 11 eurossa. Eli se on tullut tuommoinen niin kuin 80% alas huipuilta alle vuoden aikana. Ja tässä on tapahtunut niin kuin aika niin kuin mielenkiintoinen muutos tuossa markkinalla. Ja tässä on jotain yhtymäkohtia tuohon NVIDIAankin. En ennusta NVIDIalle lainkaan tällaista kohtaloa, mutta niin kuin tiettyjä yhtymäkohtia tässä on. Eli periaatteessa Kempowerihan hyötyi siitä laturilaitteiden alitarjonnasta. Eli ei ollut käytännössä niin kuin valmistajia, jotka olisi valmistanut sitä tahtia laturilaitteita, kun kysyntää oli markkinalla. Ja niin kuin, siinä on niin kuin se yhtymäkohta ehkä tällä hetkellä myös tuonne NVIDIAan. Eli noista chipeistä on tällä hetkellä niin paljon pulaa, että niistä maksetaan melkein mitä vaan. Ja NVIDIA pystyy velottamaan aivan hurjia katteita tällä hetkellä niistä chipeistä. Se onkin jo yksi tekijä, minkä uskon niin kuin tulevaisuudessa normalisoituvan, että ne katteet ei pysy niin korkealla. Ja sama uskon, että tapahtuu tässä Kempowerin tapauksessa. Kempowerin osalta ongelma tässä on vielä se, että ne katteet ei ole vieläkään laskenut. Eli Kempower edelleenkin pyörii siinä niin kuin noin 50% bruttokatteessa siinä tuotteessa, mitä ne myy. Tällä hetkellä vaan se laitteiden alitarjonta on kääntynyt ylitarjonnaksi, eli nyt se kapasiteetti on jo suurempaa kuin mikä ne laitteiden kysyntämarkkinalla on. Eli se seuraava niin kuin looginen steppi käytännössä Kempowerin tapauksessa on se, että hintakilpailu alkaa rapauttamaan niitä bruttomarginaaleja, jolloin tämä yhtälö muuttuu vielä hankalammaksi Kempowerin kannalta. Koska tällä hetkellä tällä nykymyynnillä ja nykyliikevaihdon tasolla ja johtuen siitä, että kuinka nopeasti Kempower on kasvattanut omaa tuotantokapasiteettiaan sekä organisaatiotaan, niin tällä hetkellä yhtiö tekee tappiota jopa näillä loistavilla 50% marginaaleilla. Miten se olisi käytännössä mahdollista, että jos tehdään noin kovia katteita, niin silti tehdään niin kuin persnettoa firmassa, joka on kumminkin jolla on mennyt ihan hyvin, että onko se tehty nyt vain jotain tosi isoja investointeja etukäteen ja odotettu, että se kysyntä pysyy yhtä kovana kuin ennenkin, vai mistä tämä kaikki johtuu? Itse asiassa ollaan odotettu, että se kysyntä kasvaa erittäin kovaa tahtia, nyt on käynyt just toisinpäin, eli kysyntä onkin itse asiassa ainakin hetkellisesti heikentynyt ja myös niin kuin se kilpailutilanne on niin kuin mennyt haastavammaksi, eli uusia kilpailijoita on tullut ja myös se, millä Kempower on ehkä aikaisemmin erottunut edukseen, eli se teknologinen ratkaisu, niin samankaltaisia ratkaisuja on alkanut tulemaan myös näitä kilpailijoilta. Osa kilpailijoista saattaa myös niin kuin olla semmoisissa maissa, missä voi olla halvempaa valmistaa näitä tuotteita tai niitä myydään vaan matalammalla marginaalilla, mikä tekee sitten niistä tuotteista mahdollisesti niin kuin hinta-laatusuhteeltaan houkuttelevampia kuin Kempowerin tuotteista. Että se nähdään, että se Kempowerin kysyntä ei pitkään aikaan nyt noussut. Ja tässä ollaan ikävässä tilanteessa sen takia, kun Kempower on samaan aikaan rakentanut lisäkapasiteettia niin Lahteen, kuin sitten uuden tehtaan vielä myös Jenkkeihin. Eli tuotantokapasiteetti on lähinnä niin kuin triplattu samaan aikaan, kun kysyntä on laskenut viime vuodesta. Eli tässä on niin kuin fundamentit monella tapaa mennyt niin kuin tosi paljon hatarammaksi ja niin kuin, jopa yllättävänkin negatiiviseksi tässä niin kuin viimeisen vuoden aikana. Eli tuossa kun viime vuoden aikana tai tuossa vuoden vaihteessa, kun puhuttiin tämän vahvan kurssilaskun jälkeen siitä, että onko Kempower nyt hyvä kysymys, niin kysymyksiä tuli jonkun verran silloin, niin totesin, että ei ole, mutta en olisi uskonut, että se menee niin kuin näin huonoksi tilanne Kempowerin suhteen, että mennään näin vahvasti tappio tekeväksi firmaksi tämmöisessä niin kuin, näin mielenkiintoisella toimialalla, jolla kuitenkin on kasvua tässä niin kuin edessä ja niin kuin vahva kasvu takana. Eli toisaalta tässä on niin kuin hyvä esimerkki kanssa osakkeesta, että kurssilasku on ollut täysin perusteltua, koska samaan aikaan fundamentit on niin kuin rapistunut jopa kovempaa tahtia, kun niin kuin tuo osakekurssi on laskenut. Ja niin kuin vielä näillä 11 euron tasollakin se ei näytä ollenkaan halvalta toi osake. Eli taas kun katsoo yksityissijoittajien tilastoja tämän vuoden ajalta,
niin Kempowerhan on kahmittu osakesalkkuihin, koska kurssi on tullut alaspäin, mutta taas niin kuin vääristä syistä, koska fundamentit on tullut samaan aikaan vahvasti alaspäin. Eli nyt oikeastaan ainoa ulospääsy tästä niin kuin tilanteesta Kempowerin näkökulmasta on ehkä se, että saataisiin se myynti rullaamaan uudestaan, ja se on niin kuin paljon helpommin sanottu kuin tehty, koska Kempowerilla ei välttämättä ole niin vahvoja näyttöjä siitä myynnin onnistumista, kun ollaan oltu semmoisessa tilanteessa, että markkina on niin kuin ollut alitarjontatilanteessa ja Kempower on pystynyt myymään siihen niin kuin omia tuotteitaan ilman mitään erittäin vahvoja myyntiponnisteluita. Ja se Amerikan valloitus on myös ihan kysymysmerkki sen suhteen, että sinne lähdettiin vähän ehkä niin kuin henkseleitä paukutelle ja sillä tavalla, että täällä on niin kuin vielä markkinapotentiaalia aivan uskomattoman paljon, mutta loppupeleissä ei vaikuta siltä, että sielläkään sen myynti on lähtenyt kovin vahvasti rullaamaan. Eli tuossa alkuvuodestahan irtisanottiin se Pohjois-Amerikan johtaja. Tällä viikolla saatiin uutinen, että koko Kempowerin myyntijohtaja on irtisanottu, eli nääkään ei välttämättä niin kuin puhu sen puolesta kovin ruususta kuvaa siitä, että kuinka se myynti tällä hetkellä siellä rullaa. Voiko tätä keissiä nyt sitten verrata Harviaan? Silloin koronavuonnahan Harvia sai ihan hirveän kysyntäpiikin, kun tuli tämä wellness-boomi ja kaikki muu, kun oltiin vaan himassa, niin onko mitään niin kuin yhtymäkohtia näiden kahden firman välillä? No ehkä yhtymäkohta on lähinnä se, että osakekurssi laski yli 70% huipusta, mutta Kempowerin suhteen on tapahtunut merkittävä käänne siinä liiketoiminnassa ja siinä sen voitollisuudessa, eli Kempowerillahan tulos laski nyt vahvasti negatiiviseksi viimeisen 2 kvartaalin aikana, mitä Harvialla ei koskaan tapahtunut. Eli siellä niin kun se Harvian kasvu hidastui ja tulos laski sieltä huippuvuodesta, mutta se oli edelleenkin se tulos korkeampi kuin niin kuin aikaisempina ikään kuin normaalina vuosina, vaikka 2019-2020, niin Harvialla se tulos säilyi hyvällä tasolla. Kempowerilla taas se niin kuin heilahti näiden niin kuin vahvojen investointien ja organisaation kasvattamisen takia negatiiviseksi ja erittäin vahvasti negatiiviseksi tuo tulos. Eli nämä on niin kuin aika eri eläimiä tässä vaiheessa. Nyt täytyisi niin kuin löytää niin kuin ne avaimet siihen, että saadaan se tulos käännettyä positiivisen puoleksi Kempowerilla ja sen jälkeen voidaan miettiä sitä tulevaisuuden kasvua. Ja tämä voi olla niin kuin vaikea yhtälö tässä niin kuin markkinassa, jossa mahdollisesti nämä marginaalit lähtee vielä rapautumaan tästä nykytasolta, jolloin se voi olla se kannattavuuskäänteen hakeminen huomattavasti haastavampaa vielä. No jos nyt yrittää pysytellä pois näistä huonoista sijoituskeisseistä ja yrittäisi tehdä nimenomaan hyviä sijoituksia, niin miten se onnistuu? No kaikki meitä kiinnostaa aina ylituoton tekeminen, ja tässä on pari mielenkiintoista slaidia. Ensimmäinen on semmoinen, kun sijoittaa niihin yhtiöihin, joissa työntekijät viihtyy, niin keskimäärin nämä yhtiöt tuottaa indeksiä paremmin. Eli tässä nähdään tämä yksi globaali kysely, Best Places to Work, ja tosiaankin jos näihin yhtiöihin on sijoittanut sitten SP500-indeksin sijaan, niin tuotot on ollut selkeästi parempia. Eli kannattaa niin kuin priorisoida sitä. Ja toinen mielenkiintoinen huomio, joka on niin kuin ihan toisesta suunnasta, on sitten se, että jos sijoittaa tämmöisiin pääoma-intensiivisiin yhtiöihin versus niihin yhtiöihin, jotka ei ole niin pääoma-intensiivisiä, niin selkeästi parempia tuottoja ollaan saatu sitten tässä viimeisen 30 vuoden aikana niistä yhtiöistä. Ja tässä varmasti just korostuu se, että kun puhutaan tämmöistä softayhtiöistä, SaaS-yhtiöistä, jotka pystyy niin kuin selkeästi parempaan marginaaliin kuin tämmöiset perinteiset teollisuusyhtiöt, niin niissä nämä sijoitustuotkin on ollut sitten tässä pidemmässä juoksussa selkeästi parempia. No eikö tässä periaatteessa ole vähän niin kuin Hesulin pörssi ottaa viiva, joka vetää tätä vaakaviivaa tässä näin, ja sitten tuolla Nasdaq, joka vetää hirveätä kiimapiikkiä koko ajan ylöspäin vaan tekkipainotteisesti? Kyllä, näin se voi oikeastaan erotella, että tuo meidän Helsingin pörssin toimialajakauma on selkeästi kyllä tämmöisiä niin kuin pääomaraskaampia liiketoimintoja, että jos miettii, meillä on tosi vahva paino tuolla UPM:ssä, Metsossa, Wärtsilässä, kaikissa näissä tämmöisissä konepajoissa ja muutenkin tämmöisissä niin kuin ehkä perinteisempää perusteollisuutta olevissa yhtiöissä, että sen takia se on yksi iso syy sitä, minkä takia vaikka niin kuin Nasdaqia tai edes SP500 ollaan niin paljon jäljessä. Perjantain tulee ne työttömyysluvut, mutta onko jotain muuta, mitä meidän pitäisi tietää ennen niitä? No meillähän on tullut muutamia niin kuin negatiivisia signaaleita nyt työttömyysluvuista jo tuossa aikaisemmin, ja tiedetään, että saaminsääntö on ollut triggeröitynyt ja se on ollut aika hyvä ennustamaan näitä taantumia. Mutta tässä on sitten taas niin kuin yksi toinen tapa, niin laittaa vielä graafille tämä työttömyysaste ja tehdä teknistä analyysiä siitä. Eli käytännössä niin kuin yksinkertaisimmillaan tuossa on liukuva keskiarvo, joka kun ylitetään, niin yleensä siitä on seurannut taantuma. Eli tuossa on 21 liukuva keskiarvo,
ja tietenkin ollaan kuukausiasteikolla, koska ne kerralla kuukaudessa aina saadaan, ja aina kun sen ylle noustaan, niin ollaan usein menty taantumaan, mikä on merkattu tuossa noilla vihreillä alueilla. Ja sitten toinen on vielä se, että kun tänne on laitettu RSI, niin silloin kun noustaan tuosta 50 yli, niin se on ollut kanssa toinen, joka on niin kuin ollut selkeä merkki siitä, että se taantuma saattaa olla hyvinkin lähellä. No, tämä oli tämmöinen hauska huomio, että myös näitä lukuja voi laittaa ja käyttää teknistä analyysiä niihin. Mutta se ehkä, mikä on puhuttanut tässä, että nyt kun ollaan lähdetty niin vahvasta työmarkkinasta, niin ei välttämättä niin kuin kerro totuutta se, että se käännös on ollut niin vahva sieltä pohjalta. Mutta sitten taas toisaalta, kun katsotaan ihan näitä työttömyyslukuja ja työttömyysastetta nimenomaan, ja se on tällä hetkellä tuossa 4,3%, niin itse asiassa, kun katsotaan, että millä tasolla se työttömyysaste on ollut aikaisemmin, kuukautta ennen kuin ollaan menty taantumaan, niin tämä on oikeastaan aika normaali taso, ja välillä ollaan niin kuin menty taantumaan jopa tätä matalammaltakin työttömyysasteen tasolta. Eli siinä mielessä tämä nykytasokaan ei itse asiassa myöskään niin kuin absoluuttisesti ole mitenkään äärimmäisen matala, huolimatta siitä, että ollaan tultu jo aika paljon sieltä pohjalta ylöspäin. Eli siten niin kuin tämäkin ehkä niin kuin on vaan niin kuin varoitussignaali siitä, että kyllä ollaan vaarallisella tasolla tällä hetkellä, jos se työllisyys lähtee yhtään heikkenemään tästä nykytasolta. Viimeiset pari viikkoa, kun ollaan tehty näitä jaksoja, nämä on ollut aika negatiivissävytteisiä, ja siltikään markkina ei ole lähtenyt laskuun Jenkeissä, niin mikä on se syy sitten, mitä osakemarkkina näkee, että tämä tilanne ei ole kumminkaan ihan niin lohduton? No ehkä se tulee enemmänkin siitä, että se nykytaso, millä tällä hetkellä ollaan, vaikka jos taloudellisessa aktiviteetissa mitataan sitä bruttokansantuotteella, saatiin uusi lukuja viime viikolla kanssa siitä, se on 3% nousussa annualisoituna toi kakkoskvartaalin bruttokansantuote, eli edelleenkin niin kuin suhteellisen korkealla tasolla jopa niin kuin trendikasvua nopeammin. Et jos miettii sitä, että mikä tuo Jenkkien bruttokansantuotteen kasvu on tuossa pidemmällä aikavälillä ollut, se on ollut itse 2,4% keskimäärin vuodesta 2010 vuoteen 2019. Ja sitten tämän viimeisin luku on jopa niin kuin sitä vahvempi. Ja tuossa näkyy myös aika hyvin tuossa pandemian alusta, jos katsoo tuon niin CBO, eli Congressional Budget Office, niin ennustetta, että miten talous olisi kehittynyt ikään kuin ilman koronapandemiaa. Nyt periaatteessa tämä nopea dippi, mikä me saatiin täällä bruttokansantuotteessa, kurottiin nopeasti umpeen, ja tässä ollaan niin kuin enemmänkin kiihdyttämässä hieman nopeampaan kasvuun kuin mitä silloin niin kuin ennen koronaa odotettiin, että se kasvutahti olisi tässä niin kuin seuraavan 5 vuoden aikana ollut. Eli kasvu on ollut erittäin kovaa tähän asti. Kasvu on tällä hetkellä niin kuin aika vahvaa, että kysymys on vaan se, että mihin se kasvukäyrä kääntynyt tulevaisuudessa. Se työllisyys on niin kuin aika ratkaiseva tekijä siinä, ja se on niin kuin iso kysymysmerkki markkinatoimijoille, jotka ei oikein niin kuin ota selvää siitä, että mihin suuntaan siinä loppupeleissä ollaan sitten menossa. Voisiko nyt sitten kumminkin olla sillä tavalla, että vaikka tämä talous lähtisi vähän niin kuin hidastumaan, että jengi ei ehkä olisi ihan niin paljon töissä kuin ennen, niin sitten tekoälyllä, niin kuin tässä jakson alussakin, niin ehkä jollain fiksumalla käyttötarkoituksella kuin runojen keksimisellä, niin saataisiin vähän kompensoitua sitä, että ei saada ihan kaikkia käsipareja töihin, niin sitten tekoäly tuleekin tavallaan tilalle ja kompensoi sitä vajetta, mikä meillä ehkä sitten niin kuin työntekijöiden saralla on. No kyllä se on ihan mahdollista, että me ei vielä niin kuin tiedetä, että miten vahvasti tekoäly tulee, miten nopealla aikataululla se tulee, mutta 1,5 vuotta meillä on ollut täällä niin kuin meidän makro- ja markkinanäkemyslaidilla toi tekoälyn tuottavuusloikka tuolla niin kuin isoimpien positiivisten bullettien puolella. Eli sen takia kyllä niin kuin se on ihan täysin mahdollista, että minnekään taantumaan ei mennä, ja se voi olla yksi tärkeimmistä syistä, että minkä takia sinne talous ei tällä kertaa valahda. Ennen kuin kurkitaan meidän salkkuihin, niin onko jotain muita makrotilastoja, mitä on nyt hyvä pitää silmällä jatkoa ajatellen? No, tällä viikolla ei ole muuta, mutta ensi viikolla saadaan sitten inflaatiodataa Jenkeistä keskiviikkona, ja torstaina taas saadaan EKP:n kokous, silloin varmaan lähdetään Euroopassakin laskemaan korkoja, ja sitten Jenkeissä lasketaan korkoja siitä viikkoa eteenpäin, eli 2 viikon päästä nähdään se ensimmäinen koronlasku Jenkeissä myös. Ja ennen kuin päästetään teidät seuraaviin hommiin, niin kurkitaan meidän salkut läpi vielä. Eli Jukka, sä et ole näköjään tehnyt mitään muutoksia salkkuun. Smart tai Bitcoin trackeri edelleen salkussa. Bitcoinihan ei nyt katsottu graafeilla, mutta aika kivasti se just vissiin droppasi sen jälkeen, kun olit tämän oston tehnyt.
Joo, eli tosiaan edelleenkin ollaan siinä kanavassa käytännössä, mikä piirrettiin viime viikolla, että se ei ole sieltä karannut mihinkään suuntaan. Toki tuosta ostosta se on tullut alaspäin 5%, mutta käytännössä siinä se heiluu ja niin kuin odotus on se, että se voisi lähteä breikkaamaan tuossa vielä loppuvuoden aikana se 70 tonnia ja sen jälkeen suunnata kohti 100 tonnia, eli käytännössä pidetään salkussa, Smarta ei isoja liikkeitä, mutta ylipäätänsä markkinalla ei tällä hetkellä ole juurikaan hyvän tuottoriskisuhteen tradeja, niin odotellaan niitä ja tehdään liikkeitä sitten sen mukaan, kun niitä ilmestyy. Sullakaan ei ilmeisesti mitään isompia liikkeitä ja uraani on pikkasen varannut alaspäin. Jännä, että sanoit, että ei ole hyviä tuotto-riskisuhteen tradeja, koska edelleen olen sitä mieltä, että uraani on ihan hyvä betsi tässä vaiheessa. Itse asiassa uraani sijoittajille ihan mielenkiintoinen viikko siinä mielessä, että tällä viikolla Lontoossa uraanin alan ihmiset kokoontuu tämmöiseen kokoontumiseen ja siellä nyt sitten todennäköisesti ainakin voisi kuvitella, että jotain tietoa ehkä valuu johonkin suuntaan, niin voitaisiin nähdä jonkinnäköisiä liikkeitä. Sitähän mä en tiedä, että onko ne hyviä vai huonoja uutisia, tai ainakaan sen suhteen, että mitä markkina on odottanut sieltä tulevan, mutta liikkeitä todennäköisesti ainakin uraanirintamalla on tällä viikolla, ja vesikielellä odottelen nyt sitten tässä, että ei ole näköjään ihan hirveästi salkku liikkunut sitten viime viikon, että saatiin se kiva pomppu, mutta ollaan tultu aika lailla takaisin siihen, mistä lähdettiinkin. Näin jäädään odottelemaan, että minne uraani liikkuu ja minne markkina liikkuu sitten noiden työttömyyslukujen jälkeen. Jes, eikä tässä taas sen kummempaa. Eli muistakaa pistää vanhat tutut, pistäkää peukkua, pistäkää kanavaa tilaukseen, kommentoikaa itse asiassa vaikka ehdotuksia siitä, että ketä te haluaisitte tänne vieraaksi, koska meillä saattaa olla ensi viikolla, ei nyt ehkä just se teidän vieras, mitä haluatte tulevan, mutta joka tapauksessa vieras olisi tulossa ensi viikolla ja ilmeisesti suhteellisen kova tyyppi tulossa tänne. No tiistaan sen verran, että ei kerrota vielä nimeä, mutta mun mielestä yksi kaikkien aikojen mielenkiintoisimmista vieraista, mitä on tulossa Traders Club, eli nyt ei kannata missään ensi viikon jaksoa missään nimessä. All right, jäädään ihmettelemään, kuka sieltä oikein tulee ensi viikolla. Nähdään ensi viikolla ihan normaalin tapaan vieraan kerran. Hyviä tradeja. Moro! Tässä esitetty ei ole, eikä sitä tule käsittää kehotukseksi merkitä, ostaa tai myydä arvopapereita. Sijoittajan tulee sijoituspäätöksiä tehdessään perustaa päätöksensä omaan arvioonsa sekä ottaa huomioon omat tavoitteensa ja taloudellinen tilanteensa. Rahoitusvälineiden arvo voi nousta tai laskea. On olemassa riski, ettet saa sijoittamiasi varoja takaisin.